Vitsi, että se menee kovaa mun mielestä. Täällä on niinku hiukka roisku. Mä kääntyy hakutus tää poika. Hyvinhän toi näyttäis menevän. Joo, meinaa käännä vähän tätä tota... Ai tätä venettä. Se maa koko ajan kuvasi. Et saa kyllä päässy. Ei ollut tilaa erikseen. Meneekö tää kovempaa kuin ennen? En mä oikein osaa sanoa. Ei pitäisi, ilmeisesti. Mä katon lämmöt, jolla on